Saadaan muuten tuo Ylen ennustekin tähän vielä varmemmaksi vakuudeksi ruutuun. Katsotaan, mitä se näyttää. Ja jos tuo pitää kutinsa, niin hieman ero kapenee siinä, kaventuu, mutta erittäin selvät lukemat. Joko tällä perusteella tohditte lähteä noita Mäntynämien avaimia Haloselta noutamaan? No, näitä ennusteita on kovin paljon ollut tässä vuosien mittaan, mutta kai tähän täytyy alkaa uskoa noin ainakin osviittana. Nyt se kuultiin täällä ensimmäistä kertaa. Sauli Niinistö totesi juuri, että hän alkaa uskoa tähän omaan voittoonsa. Pekka Haavisto, oletteko te yhtä realisti tässä ja olette uskoa hiukan omaan tappionne? No varmaan 76% on laskettu, niin kyllä tämä Sauli Niinistön voitoksi menee. Siellä on Saanko pyytää nyt, että jos tämä tilanne on näin avoin, niin käsittelette jo tilannetta tässä ja niin voimme todeta kansalaisten silmien edessä, että tässä on taksitaistelun loppu on nähty ja onnittelemme Sauli Niinistö ja Pekka Haavistoa.